ylös korkealle. I am praying before the Lord a short prayer. Nyt rukoilen Herran edessä lyhyen rukoukseen. And then we'll go right into the healing Sitten service. menemme suoraan parantumiskokoukseen. Mighty Father, Väkevä Isä, Jehovah Elohim, Jehova Elohim, Lord God, Herra Jumala, the Lord of hosts. Herra Sebaot. Lord, I stand here in the land of Finland today Herra, seison täällä Suomen maassa tänään. and appear before your mighty counsel in heaven Ilmestyen sinun väkevän neuvonpitosi eteen taivaassa. and decree from here in Finland Ja julistan täältä Suomesta, that, Lord, että Herra, there is no other God on the earth ei ole mitään toista Jumalaa maailmassa except you, Jehovah Elohim, kuin sinä, Jehova Elohim, Jehovah Yahweh, Jehova Jahwe, Lord God. Herra Jumala. I also decree here tonight Minä myöskin julistan täällä tänä iltana before this nation and the nations of the earth tämän kansakunnan ja maailman kansakuntien edessä, that I have no other friend on the earth että minulla ei ole mitään toista ystävää maailmassa except you, the Lord God, my Father. kuin sinä, Herra Jumala, Isäni. And Lord, tonight we are gathered here in Finland. Ja Herra, tänään olemme koolla täällä Suomessa. And these people have come before you, Jehovah. Ja nämä ihmiset ovat tulleet sinun eteesi, Jehova. Lord, Herra, in the mighty name of Jesus. Jeesuksen väkevässä nimessä. Some of them are totally crippled, cannot walk. Jotkut heistä ovat täysin rampoja, he eivät pysty kävelemään. Mighty Father, Väkevä Isä. Lord, I ask you to burst the fountain of the eternal blood of Jesus here. Herra, pyydän sinua purskauttamaan auki Jeesuksen iankaikkisen veren virran tänne. To cover this entire meeting tonight. Peittämään tämän koko kokouksen tänä iltana. That the power of the eternal blood of Jesus may touch the crippled legs. Jotta Jeesuksen iankaikkisen veren voima voi koskettaa rampoja jalkoja. And strengthen the bones. Ja vahvistaa heidän luunsa. And strengthen the muscles. Ja vahvistaa heidän lihaksensa. And strengthen, activate the nerves. Ja aktivoida hermot. And strengthen the cerebral, the brain. Ja aktivoida aivot. That they may be able to stand up. Jotta he voivat nousta ylös. For the first time. Ensimmäistä kertaa. And stand up and support the body. Ja sitten voivat nousta ja he voivat tukea In the ruumistaan. mighty name of Jesus. Jeesuksen väkevässä nimessä. And walk away, Jehovah. Alkaa kävelemään Jehova. And celebrate Ja Jesus. juhlimaan Jeesusta. And bear the testimony of the blood of Jesus. Kantaen Jeesuksen veren todistusta. Mighty Father, Väkevä Isä. I now command the total cripples to get up and walk away with my prophetic tongue. Nyt käsken kaikkia täysin rampoja nousemaan ylös ja kävelemään profetaalisella kielelläni. With my most terrible prophetic tongue. Kaikista hirvittävimmällä profetaalisella kielelläni. The tongue of the Lord Yahweh. Herran Jahven kielellä. In the mighty name of Jesus. Jeesuksen väkevässä nimessä. Lord, Herra, in this place, tässä paikassa there are people that are blind. on ihmisiä, jotka ovat sokeita. And they are in darkness, Lord. Ja he ovat pimeydessä, Herra. Lord, Herra, in the Bible, you spat on the soil and you touch their eyes. Raamatussa sinä sylkäisit maahan ja sitten kosketit sillä tahnalla heidän silmiään. And I ask you, my Father, tonight, Ja pyydän sinua Isäni tänä iltana to spit on the soil sylkäisemään maaperään. and touch their eyes Koskettamaan heidän and silmiään. pop their eyes open Poksauttamaan heidän silmänsä that they may näkemään. see people clearly, Jotta he voivat nähdä ihmisiä selvästi. that they may see things clearly, Jotta he voivat nähdä asioita selvästi. that they may read even small text. Jotta he voivat lukea jopa pientä kirjainta. In the mighty name of Jesus. Jeesuksen väkevässä nimessä. Mighty Father, Väkevä Isä. in this place, Tässä paikassa there are people that are totally deaf. on ihmiset, jotka ovat täysin kuuroja. And I ask you, my Father, Ja pyydän sinua, Isäni, that the people in the world of the silence, että ne ihmiset siellä hiljaisuuden maailmassa, totally deaf here and globally, täällä ja maailmanlaajuisesti, I ask you, Lord, to now pop, literally, physically pop open their ears, pyydän sinua nyt yksinkertaisesti fyysisesti poksauttamaan auki heidän kuurot korvansa, that their ears may pop open, jotta heidän kuurot korvansa voivat poksahtaa auki kuulemaan, that they may hear sound very, very clearly, jotta he voivat kuulla ääntä tosi selvästi, that their ears may be sensitive when they try to cover, cannot stand sound. jotta he voivat tulla herkiksi äänelle niin, että he pitelevät korvistaan kiinni. In the mighty name of Jesus. Jeesuksen väkevässä nimessä.
Mighty Father, väkevä Isä. in this place there are people that are mute, cannot speak. Tässä paikassa on mykkiä, jotka eivät pysty puhumaan. I ask you, my Lord, the Lord God Almighty, Pyydän sinua Herrani, Herra, kaikkivaltias using Jumala, your prophetic tongue now, käyttäen profetaalista kieltäni. I command that you loosen their tongues in the mighty name of Jesus, Käsken nyt, että avaat heidän kielensä Jeesuksen väkevässä nimessä, that they may say, Jesus, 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 jotta he voivat sanoa Jeesus, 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 that they may say, hallelujah, hallelujah, jotta he voivat sanoa halleluja, that they halleluja, may praise the Lord. jotta he voivat ylistää Herraa. Mighty Father, Väkevä Isä. in this place there are people with cancers. Tässä paikassa on ihmisiä, joilla on syöpiä. Today I stand before your mighty counsel, Jehovah, Tänään seison sinun väkevän neuvonpitesi edessä, Jehova, and I curse cancer ja kiruan pois with your syövän terrible prophetic tongue, hirvittävällä profetaalisella and I decree kielelläni, that cancer disappear ja julistan, että syöpä häviää from their bodies and blood, heidän ruumistaan ja verestään, that tumors dissolve jotta kasvaimet häviävät from their bodies and blood, heidän ruumistaan ja verestään. in the mighty name of Jesus. Jeesuksen väkevässä nimessä, Mighty Father, väkevä Isä, in this place tonight tässä paikassa tänä there iltana are people with blood conditions. on verisairauksia. I ask you, Jehovah, Pyydän sinua, Jehova to Jumala, delete leukemia, poistamaan leukemian, delete cancer. poistamaan syövän. I ask you to flow the blood of Jesus over their fiber, Pyydän, että Jeesuksen veri virtaa heidän ruumissaan, that it may meet cancer and dissolve cancer. jotta se voi kohdata syövän ja poistaa sen, That the blood of Jesus jotta Jeesuksen veri may meet tumor and dissolve tumor, voi kohdata kasvaimen ja poistaa kasvaimen. may meet diabetes and correct it, Voi kohdata diabeteksen ja korjata sen. hypertension correct it. Verenpaineen ja korjata sen. Mighty Father, Väkevä Isä. in this place there are people with broken hips, broken backs, Tässä paikassa on ihmisiä, joilla on murtuneita lanteita, murtuneita selkiä. and the doctors have said we need a hip replacement. Ja lääkärit ovat sanoneet, että tarvitsemme jonkun kirurgian. I now decree in the mighty name of Jesus Nyt julista Jeesuksen väkevässä nimessä, that the Lord will restore their hips, become normal without pain, that they may walk and run here. että he voi Hallelujah. ennallistaa ja parantaa heidän lanteensa, että niitä tulee normaaleja ja he voivat juosta täällä. Hallelujaa. That He may heal the bones. Että he voi parantaa heidän luunsa. Those with spinal cord injuries Ne, joilla on selkärangan ongelmia and discs that have moved disc, ja kaikkia luita, jotka ovat liikkuneet pois the Lord paikoiltaan. will now restore them fully Herra voi nyt parantaa ja ennallistaa heidät and täysin heal the spinal cord, ja parantaa selkärangan that they ongelmat, may do what they could not do before. jotta he voivat tehdä, mitä he eivät voineet aikaisemmin In tehdä. the mighty name of Jesus, Jeesuksen väkevässä nimessä. my Father, in this place, Isäni tässä paikassa. in the mighty name of Jesus, Jeesuksen väkevässä nimessä, there are people with mental illness, On ihmisiä- psychosis, schizophrenia. jolla on mielisairauksia, skitsofrenia, psykoosia. I ask you, the Lord God Elohim, Pyydän sinua, Herra Jehova Elohim, by the power of your authority, sinun auktoriteettisi in the voimassa, mighty name of Jesus, Jeesuksen väkevässä to nimessä, restore the mentally sick, that they may be fully restored and have memory. ennallistamaan kaikki mielisairaat täysin normaaleiksi, Totally normal. täysin And normaaleiksi, remember many things, jotta he voivat muistaa monia that asioita, Jesus may be jotta glorified. Jeesusta voidaan In kunnioittaa the mighty name of Jesus, Jeesuksen väkevässä nimessä. the Lord God, Herra Jumala, Jehovah Elohim, Jehova Elohim, in the mighty name of Jesus, Jeesuksen väkevässä in nimessä. this place, Tässä there are paikassa people with internal organs that need replacement. täällä on sisäelinsairauksia, They have heart conditions, sydänongelmia, liver condition, maksaongelmia, they have kidney failure, dialysis. munuaisongelmia, dialyysiä, They have livers and intestines. sisäelinongelmia, I ask you, sairauksia. Jehovah Yahweh, Pyydän sinua, Jehova Jahve, our healer, Jehovah Rapha, parantajamme Jehova Rafa, to now heal internal organs and create new ones. parantamaan sisäelimet ja luomaan uusia. In this place tonight, Tässä paikassa tänä iltana, in the mighty name of Jesus. Jeesuksen väkevässä nimessä, And every condition, even those I have not mentioned, ja kaikki sairaudet, jopa ne, joita en ole maininnut, every condition under the sun, kaikki sairaudet auringon alla, I now command you with the voice of Yahweh, nyt käsken niitä Jahven äänellä, with the tongue of the Lord,
Herran kielellä. with the mouth of Jehovah. Jehovan Jumalan suulla. In the mighty name of Jesus. Jeesuksen väkevässä nimessä. The conditions are mentioned and those I've not mentioned. Sairaudet, jotka olen maininnut, ja ne sairaudet, joita en ole maininnut. That now you receive your healing in Että the mighty name of Nyt Jesus. vastaanotat parantumisesi Jeesuksen väkevässä nimessä. Amen. Finish. Amen, se on lopussa. Hallelujah. Halleluja! Finish now. Lopussa nyt. The prayer is over now. Rukous on loppu nyt. Hallelujah. Halleluja! The prayer is finished now. Rukous on Finish. loppu nyt, lopussa nyt. Now the moment of truth. Nyt totuuden hetki. Hallelujah. Halleluja! The blood of Jesus. Jeesuksen veri. Everybody